Tota toi, ota kikkaa. Aika moista. Oli vielä railakkaita selittyjä. Viime vlogissa soi aika paljon toi Roy Jonesin Go Hard or Go Home. Ja näinhän se on, kun tehdään jotain, niin sitten tehdään täysillä tai ei tehdä ollenkaan. Mut sit taas siinä on se kääntöpuoli, että välillä se kynttilä alkaa palaa molemmista päistä. Näin on ehkä vähän itsellekin käynyt viime aikoina. Ohjelmointi 2, hyvä homma, että sai sen nyt hoidettua. Yksi yliopiston vaikeimpia kursseja. Joo, ei mun tarvitse pröystäillä tällä enempää. Anyway, pitäkää mielessä, että silloin kun teette hommia kovasti, oli sitten fyysisiä tai henkisiä hommia, niin pitää aina ottaa sitä lepoa. Jos sä nukut tarpeeksi, niin kaikesta siitä mitä sä teet, siitä ei ole loppupeleissä mitään hyötyä, jos et sä palaudu kautta unessa opi niitä asioita, mihin sä oot käyttänyt päivällä aikaa. Hirveä huuto, joku sai Pokemoni. Hyvä harrastus, pistää liikkumaan, kaikki nörtit tulee ulos koloistaan. Tuu sääkin. Kiipiäinen. Meillä on täällä kiipiäinen. Jumalauta, siellä se menee. Kelatkaa nyt, kun joku nuorikin lähtee tällaista verkkoa kiipeen, niin... Tottahan se on todella vaarallista, mutta kyllä siinä lihakset kehittyy. Ja että 5/5. Leikki siinä. Onko äijä leikki? Kyllä. Se nähtiin jo. Jos niinku jossain lapsi voi kasvaa vapaasti, niin tällaisissa paikoissa. Jos teillä on lapsia, niin tuokaa ne tänne. Ja tarinan hetki, se että miksi me päädyttiin tähän. Tää on Pokestoppi. On tässä ikinä tultu tänne, jos ei taisi ollut Pokestoppi. Siunausta, Pokemon Go. Se on tekniikasta kiinni, ja tässäkin on ampiainen. Mä en oo ikinä ollut hyvä vääntää. Pieni valmistautuminen ennen... Mä en muuten ampiainen välissä. Nappaa, kato käden tähän. Ekana saat tietenkin yliotteen tuolta. Ei. Sä väännät tänne ja ei. Ranteen tuollaseen lukkoon ja sitten vedät tuosta. Rehti tyyli. Nyt! Tää on vähän niinku arska ja toinen kaveri siinä Predatorissa vääntämässä kättä. Vaikka ne vaan tapas siinä ja palaa esiin. Toi tapahdu mitään. Onks sä ääni mies vai hanhi? Älä naurata, ei saa naurata. Tu mä vielä! Jotkuu! Ei vittu! No, niin. Ei kerran veri enää. Aivan sairas matsi. Ainut ja oikee. Ketä voitti? Käsi tuntuu siltä, ampuja. Valkeakoskeen keskusta ja musarit. Tosiaan itekin lähdin tuohon Pokemon Go:hun, mutta täytyy sanoa, että ei hitto, ei se kyllä ole mun juttu. Tässä tulee tällaisia tilanteita, kun kaverit näkee kavereita ja sitten et olekaan läsnä vaan pelaat Pokemoniin, niin ei tule hirveän hyvä fiilis. Et tietysti, jos pelaat sitä sillä lailla hallitusti eikä se syö ehkä sun niinku presenssiä kaikkien tärkeiden hetkien kohdalta, niin pelaa vaan. Tässä on tosiaan grilli jonossa. Tarkoituksena ottaa tosta kebab. Ei kebab, mitä helvettiä. Kanariisillä. Tällaista matskua tänään. Skari sen sanoi, olisi pitänyt sanoa kokille, että hold the mayo, hold the mayo! Hold the mayo! Hold the mayonnaise! Tuli meinaan toi paikan omistaja äsken. Hei, mihin sä kuvasit tätä? Kuvasitko meidän Facebook-seinällä? Mä olin sillä, että no, kyllä tää menee jakoon, mutta... Niin, no, jos kaikki julkisuus käy, niin sit tää oli hyvää julkisuutta. Karjala takaisin, jumala! Mutta grilliruoka on aina grilliruokaa. Ei se täällä ole sen parempaa kuin Tampereella. What a wonderful world! Tampereen kaunis kesäaurinko. Me ollaan menossa Kiville. En tiedä mitä se vielä tarkoittaa. En ole käynyt Kivillä koskaan, mut mennään Kiville. Ajattelin tässä heittää pari sanaa vielä tosta Pokemon Go:sta. Itsehän en siis varmaan enää sitä pelaa. Lopetan tähän. Mutta onhan siinä siis hyviäkin juttuja, just toi, että sä hengaat kavereitten kanssa. On ehkä helpommin yhteistä tekemistä, kun on tollanen helppo peli puhelimessa. Ja se voi olla tosi hauskaa. Ja totta kai siinä on se aspekti, että sä voit kehittää ittees siinä pelissä. Ja ehkä sä sytyt sitten ite niinku siihen, että sä voit kehittää ittees oikeassakin elämässä. Et ehkä keräämällä Pokemoneja, mutta keräämällä jotenkin muuten hyvää karmaa. Mutta ei siinä mitään, että kannattaa pelata Pokemon Go:ta sillä silmällä, että sit vaikka jäisi jotain käteen noin ajatuksen tasolla, että se niistä Pokemoneista loppupeleissä kostu mitään. Sori, jos tää tuli yllätyksenä. Käsittämättömän tyylikästä maisemaa näin Tampereen keskustassa. Ei tarvi lähteä maailman ääriin, että voi löytää jotain kaunista ja täysin odottamatonta. Muistakaa vaan pitää silmät auki, koska lähellä Suomessakin voi olla ihan mitä vaan. Voit löytää ihan mitä vaan tästä läheltä, tästä vierestä. Catch 'em all! 400 Rosie, tuleeko? Ei jää. Ei oo helppoa kuin kuvata.
Se on hänis. Ja näin se Pokemon-pippeli kasvaa. Kun menee vähän aitoja yli, niin pääsee vähän jännempiin paikkoihin. Nyt ollaan kivillä. Täällä on tää mesta. Tää on itseasiassa tunneli, tää ei oo kivet. Mut kivet on ihan tässä. Tosiaan halusin sanoa vähän muustakin kuin Pokemonista. Eli ne hetket, kun sä sisälläs tiedät, että toi juttu on sellainen, mitä mä lähden haluan lähteä tavoittelemaan. Niin se on just se hetki, kun todennäköisesti aika moni muu, jos ei jokainen muu ihminen sun ympärillä sano, että ei se kannata, että se on vähän tää, että ei, au, ei. Niin siinä vaiheessa pitää tajuta se, että ainut ihminen maailmassa, jota voi viime kädessä sit kuunnella, kun tehdään isoja valintoja, oot sä itse. Sitten kun sä teet sen valinnan, että mitä sä niinku lähdet tavoittelemaan, mitkä on ne sun unelmat, mitkä sä aiot ottaa kiinni, niin silloin kyseessä on vaan se sun oma ääni, minkä sä kuulet sisälläs, joka sanoo, että okei, let's go for that. Että ei kannata lähteä liikaa kuuntelemaan ja masentuu tai musertuu muiden aatoksista. Kannattaa asettaa ja löytää itselleen ne unelmat ja tavoitteet, jos ei niitä vielä ole. Nimittäin se, jos mikä, on sellainen juttu, että se laittaa sut tekee asioita, joihin sä et uskonut pystyväs. Se on siistiä elämässä, kun alkaa saavuttaa jotain, mihin ei uskonut pystyvänsä. Sit se niinku elämä alkaa. Tää tunneli on just niitä asioita, mihin mä en uskonut ikinä pääseväni. Todella komea puinen tunneli. Sit Pokemon mitä? Tiettikö sitten, kun niitä Pokemoneja oikein metsästetään, niin ei kaihdeta keinoja. Mennään mihin vaan reikään, mihin vaan tunneliin, ihan sama mikä on. Sinne vaan, täysillä päin. Niin se pitää elämässä mennäkin, että täysillä päin. Ei paljon kiinnosta, että tuleeko se onnistuu. Kokeillaan vaan, että mitäs tuolta toisesta päästä löytyy ja sit mennään. Täytyy kyllä taas sanoa, että mä nukuin viime yön 4 tuntia. En tiedä monta kämppis, mutta kämppis oli äsken niinku päiväunilla joku 2 tuntia. Oli aivan soosissa koko äijä. Mistähän johtuu? No niin, no varmaan siitä kyllä, joo. Se käy kyllä töissä, et kyllä se varmaan se on se. Joo. Joo. Tää. Mitä sä just sanoit? Kyllä niin moni ihminen tässä maailmassa on aina laskenut sen mäen ja sanoo, että mulla on ollut noi sukset jalassa, mutta ei se ikinä mene niin. Rinteitä on tosiaan maailma täynnä, mutta ihan joka rinteeseen ei löydy opastajaa. Se pitää aina vaan lähteä laskemaan ja katsoa, että kestääkö kantti vetää ihan täysiä alas asti. Heti vähän Richardista sinne Twitteriin linkkiin. Kunnon High Fly-blogista, Calling Dreams taisi olla. Richard Bransoninkin tarina alkoi siitä, kun monen mielestä se tarina loppui. Eli kun Richard lopetti koulun kesken 16-vuotiaana, perusti oman lehden, student-lehden ja alkoi myymään siihen mainoksia ja teki sillä vähän tuohta ja sai varmasti sellaisia klikkejä siinä itselleen, että pystyi niinku toteuttamaan niitä omia juttuja eikä mennä sen laivan mukana. Mikä nyt on se risteily, reittiristeily? Se on ihan cool, mutta ei se sit loppupeleissä maistu sen ekan rundin jälkeen oikein yhtään miltään. Mieti hetki totakin lajia, kenen idea on alun perin ollut. Rakennetaan sellainen jäätävän kokoinen hyppyrimäki ja pistetään sukset jalkaan ja vedetään sieltä alas. Ei mikään ihan tavallinen kaveri. Joku vaan tiedätkö kelas, että I wanna be Batman. Siitä se varmaan alkoi. Mäkihypyn tarina. Ehkä Nykänen tietäisi tästä lisää. Mä oon kyllä viime aikoina kelannut, että mikä on niinku elämän suola. Ainakin mulle ne pienet asiat ja hulluimmat kokeilut. Ne mitkä on sellaisia, että välähtipä mieleen ja sit sä lähdet vetää hetken mielijohteesta sitä settiä, mitä ikinä se onkaan. Sitten kun kelaat sitä, menikö tää nyt ihan niin kuin mä halusin, että mitä tuli saavutettua, mitä tuli tehtyä. Niin mä uskon, että ne pienimmät asiat on just ne, mitkä jää sinne viivan alle. Kun kuitenkin kelaa, että varjopuolena voi olla se, että sä oot se 60 ja sit sä toteat, että en mä muuten tehnyt yhtä viidesosaakaan niistä asioista, mitä mä oikeesti haluaisin tehdä. Oli vielä yksi tosi iso juttu siis. Tää on tämmönen tarinankerron tavalla. Olipa kerran elokuinen, myrskyinen ilta hyppyrimäellä. Joo, ei lähetä tohon tarinaan. Meille tosi harvoin nuorena kerrotaan siitä, että meillä on maailmassa joku paikka. Meillä on joku paikka, joka on vaan meidän. Meillä on ehkä niinku joku täyttymys, joku niinku semmonen tehtävä, mitä kukaan muu ei voi täyttää. Meidän odotetaan täyttävän muiden ihmisten odotukset. Me tehtäis itsemme onnelliseksi, niin kuin hekin on tehnyt itsensä onnelliseksi. Et ihan niin kuin sä saavuttaisit onnen samalla tavalla, kuin joku muu on se saavuttanut. Not quite sure. Sitten aika tiukka kysymys, keitä me sit ollaan? Ei riitä kyllä kapasiteetti tämmösiä. Meidät on opetettu aina kysyyn
muilta mielipidettä. Tai hei, mitäs ajattelit tästä? Mitäs tää, pitäskö? Me eletään niiden uskomusten mukaan, mitä muut uskoo meidän niin kuin elämään kuuluva. Tai mitä ne haluaa, että meidän elämään kuuluu. Silloinhan me tavallaan eletään muiden ihmisten versioa meidän omasta elämästä. Ja siinä päivänä, kun me päätetään lähteä niitä omia unelmia kohti, me ehkä hiffataan, että niin, kaikki ne jutut on jäänyt tekemättä. Vaan sen takia, että se mitä me haluttiin, niin me ei ehkä uskottu siihen, koska kukaan muukaan meidän ympärillä ei uskonut. Tai sitten ei itsekään uskonut, koska muut ei uskonut. Mutta se, mitä me haluttiin, ei ole mitenkään meidän ulottumattomissa. Tai en tiedä. Ehkä tää on mun kiilakointi, kun mä haukun jotain Calling Dreams-blogia High Flikes, niin ehkä tää on vähän tällaista ilakointia, että pikkupoika rähjää, mutta... Parasta tässä kermajuustossa tätinä lätinässä on se, että näistä valheista voidaan kasvaa pois. Se vaatii kyllä rohkeutta tehdä muutoksia. Ja se vaatii rohkeutta olla todella se, kuka sä oot. Kelaa. Tänään on kuitenkin sun loppuelämässä eka päivä.